Okei, ja sitten tässä on ollut yhteyksissä näihin mun avaruusystäviin. Niin sieltä on tullut nyt viestiä sitten, mä katsoin vähän tarkemmin mun täällä ylhäällä, niin näihin asioihin liittyen nyt ollaan nostamassa sitä värähtelyä. Ja tää on just se, tää on se juttu tällä, niin kuin tää ei ole niin monimutkaista, vaan se on se tunnejuttu on se kaikista tärkein. Eli just se, että on onnellinen, rakkaudellinen, käynyt asioita läpi, niin se laajentaa sitten muidenkin ja kaikki herää ja lähtee siihen prosessiin, niin tämä on kaikista yksinkertaisinta on just se, että se oma työskentely. Ja tähän liittyen antimateria. Mitä on antimateria? Koska se ei ole materiaa. Se ei ole elektroneita, se ei ole protoneita, se ei ole atomeita, se ei ole mitään fyysistä, sitä ei voi mitata, sitä ei voi purkittaa. Mitä se on? Ja mulle kerrottiin siitä, että ja on ruvennut sitä enemmän tiedostamaan, että se on just se, koska meissä on energia se, tiedäksä. Ja on tieteellisesti mitattu myös se, että ihmisissä on enemmän energia, koska me syödään tietyn verran vaikka päivässä. Ja on tutkittu sitä, että kuinka paljon joku vaikka syö ja juo ja tällä, niin silti sen kehossa on enemmän energiaa kuin mitä se syö ja juo. Että se pitäisi sitä energiaa pitäisi mennä enemmän, että se jotenkin siellä sisältä tulee sitä juttua. Ja tämä ei nyt pelkästään liity fyysisyyteen, vaan myös siihen kaikkien muuhun ajatteluun, tunne, energiat, kaikki tämmöistä näin. Mutta meissä on antimateriaa. Ja mulle sanottiin sitä, että ja kun tuota antimateriaa miettii, niin sitä on meidän jokaisen kehossa koko ajan. Kun ne vaan saa käyttöön, kuulee ja tuntee se energiaa, niin meillä on se tunne, meillä on se onnellisuus, rakkaus, antimateria. Ja siksi se on niin kallis, koska jokainen ihminen omistaa sitä tässä maan päällä. Se on lahja Jumalalta. Mutta niin kuin sanottu, kaikkien on lyöty hinta. Myös siksi sitä ei saa varastoitua. Eli tämä on semmoinen, mitä nämä tietyt elittitahot tiedostaa. On juuri se meidän sisäinen valo, se energia. Se on se kaikista suurin. Se on se antimateria. Se on myös ne, mitä ne on koittanut mitata, purkittaa jossain, luoda CERNissä ja muuta. Sitä antimateriaa. Ja ne ei ymmärrä sitä, tai ehkä ne tiedostaa sen, mutta se on sitä, mitä meillä on. Ja jos joku on alaväräisellä taajuilla ja se koittaa sitä saada jostain, niin jos ette yhtään vaikka huumeita kokeillut joskus, vaikka jotain amfetamiinia tai jotain, niin sehän luo todella hyvän tilan sulle. Mutta samaan aikaan se imee susta pois sen jälkeen. Eli sitä ei mistään pysty saamaan semmoista huumetta, mikä antaisi sulle hyvän olotilan ilman, että se veisi jotain pois. Eli se pitää itse luoda. Se pitää itse tuottaa. Ja se on se suurin, se antimateria, mikä meissä on. Se rakkaus, se energia, se voima. Ja tämä on se. Meissä on jokaisessa semmoisia. Sitä ei pysty ottaa meiltä pois. Sitä ei voi purkittaa, sitä voi imeä mihinkään. Ainoastaan, jos me lähdetään siihen mukaan niin kuin näennäisesti, niin se poistu meistä siltikään. Mutta me näennäisesti voidaan laskea sitä värähtelyä, jos me mennään niihin juttuihin mukaan, että me pelotellaan jossain mediassa muuta. Voivotella asioita niin edespäin. Mutta ja sitä on niin kuin aina vähän koitettu tehdä, mutta se ei enää toimi. Ja sehän niitä pelottaa kaikista eniten, että me löydetään se meidän oma voima. Ja meillä on se oma voima. Joten pysytään siinä. Ja kaikkea hyvää teille. Eikö mulla vielä jotain? Niin ja sitten. No tietyille tahoille. He tietää, ketkä tietää. Tämä nyt liittyy myös siihen viestiin, mitä mulla on sanottu suoraan näiltä tahoilta, joille tämä on sanottu, niin viestiä, että ei kannata haukkua niitä velhoja. Ei kannata haukkua niitä velhoja. Varsinkin kun itse on velho, niin kannattaa kääntyä sisäänpäin vähän enemmän. Ehkä sieltä on jotain nytten. Koska se on sitä hyvä paha illuusio, jos leimaa jonkun tietyn teeman, että kaikki on pahoja. Esimerkiksi puhutaan vaikka reptilianaista, niin ei kaikki reptilianit ole pahoja.
siellä on tosi paljon nyt hyviä, mitkä haluaa muuttaa sitä järjestelmää myös. Samoin jos puhutaan jostain valonoidista, tai vaikka playerinoidista, tai jostain, mikä tahansa kategoria, tietää, niin ei siellä ole sitä pahuutta. Totta kai siellä on omia systeemejä, omia ongelmia, mutta jos sitä katsoo omalla valolla, niin eikö siellä pitäisi näkyä se valo? Et sieltä suoraa viestiä, että ei kaikki ole niin paha, miltä näyttää. Et älkää haukkuko velhoja, jos olette itse velhoja. Se on myös se viesti. Koska jotkut on vähän surullisia siitä, että heitä leimataan semmoiseen muodin, mitä he ei ole. Varsinkin, kun he on tehnyt täällä hyvin. Auttanut meitä, tukenut meitä tässä maapallon tehtävissä. Ja vähän näihin lähteisiin voisi lähettää viestiä myös, että Xi Jing kantsii miettiä sitä omaa lähtöperää. Että eiköhän me kaikki täällä olla tähteläisiä, joten miksi nyt pitäisi kääntyä jotain muita tähteläisiä vastaan, mitkä on ehkä toisella planeetoilla. Tällaista viestiä tiedätte kyllä kenelle. Ehkä tämä nyt vastaanotti oikein lähteen. Ja mulla ei ole koskaan ollut näitä henkilöitä vastaan mitään. Jokaisella on omat näkökulmat. Mutta eihän näitä ymmärrä, mistä on kyse. Kaikkea hyvää kaikille. Toivottavasti viesti meni perille.